On taas Kotikirkon kanavan aika ja minun nimeni on Panu Malkasilta ja tämä on Alajärven seurakunnan ohjelma. Tässä jaksossa keskustellaan helatorstaista, koska tänään on helatorstai ja aika yllättäen kuullaan myös pyhäinpäivän hartaus. Alajärven seurakunnan pitkäaikaisen kirkkoherran Otto Tunturin pitämänä. Tuolta 80-luvulta on tämä hartaus ja kun tein aikanaan Kimmo Niskalan kanssa ohjelmaa, niin pengottiin siinä ohella myös tuon meidän studion kaappeja ja sieltä löytyi vanha hartaus, jonka Otto Tunturi on aikanaan pitänyt ja ajattelin, että tämä on kyllä hyvä soittaa aikanaan uudemman kerran radiosta. Ehkä sen joku muistaa, en tiedä. Mutta se kuunnellaan tässä ohjelmassa. Erittäin puhutteleva hartaus ja helatorstai. Siitä puhutaan tänään, mutta luen tähän alkuun helatorstain tekstin, joka löytyy Luukkaan evankeliumista luvusta 24. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, näin on kirjoitettu. Kristuksen tuli kärsiä kuolema ja kolmantena päivänä nousta kuolleista ja kaikille kansoille Jerusalemista alkaen on hänen nimessään saarnattava parannusta ja syntien anteeksi antamista. Te olette tämän todistajat. Minä lähetän teille sen, minkä isäni on luvannut. Pysykää tässä kaupungissa, kunnes saatte varustukseksenne voiman korkeudesta. Jeesus vei opetuslapset ulos kaupungista lähelle Betaniaa ja siellä hän kohotti kätensä ja siunasi heidät. Siunatessaan hän erkani heistä ja hänet otettiin ylös taivaaseen. He kumartuivat maahan asti ja osoittivat hänelle kunnioitustaan ja sitten he riemua täynnä palasivat Jerusalemiin. He olivat alati temppelissä ja ylistivät Jumalaa. Aika vaikuttavaa se, että kun Jeesus lähti ylös taivaaseen takaisin sinne, mihinkä hän ikään kuin kuului. Se, että hän tuli ensinnäkin tekemään jotain niin paljon, että sieltä korkeudesta, mikä oli hänen paikkansa Jumalana, niin hän tuli tänne meidän keskuuteen sovittamaan meidän synnit, niin ennen kuin hän lähti takaisin, hän siunasi opetuslapset. Ja kuinka paljon se siunaus on vaikuttanut? Se, että tänne asti on se Jumalan sana ensinnäkin kiirinyt, se, että me ollaan saatu kuulla evankeliumi, niin kuinka voimallinen se siunaus on ollut. Toki he sen voiman sai vasta silloin helluntaina, että sitten vasta, se oli se lähdin, että he sai lähteä julistamaan evankeliumia, mutta heidät siunattiin siihen tehtävään, mihin, mitä ne aikanaan sitten lähti toteuttamaan, kun se aika koitti. Ja se, että he on siunattu siihen tehtävään, että he saa niin kuin Jeesuksen valtuuttamana tehdä sitä työtä. Vaikka he kaikki oli hylännyt Jeesuksen, niin siinäkin mielessä se siunaus on aivan todella voimallinen, että Jeesus halusi jättää heille siunauksen, että te epätäydelliset ihmiset, teidät on kutsuttu tähän työhön. Ja se vanha on annettu anteeksi. Ja jotenkin mä ajattelin, että se siunaus, niin se oli ystävän teko. Että hän ei vaan lähtenyt menee, vaan hän todellakin jätti heille siunauksen. Hän jätti heille jotain niin paljon. Ja jos susta tuntuu joskus, että Jeesus on kaukana, niin tämä Raamatun kohta, niin tämä antaa siihen erittäin rohkaisevan niin kuin näkökulman. He sai nähdä Jeesuksen kasvoista kasvoihin nämä opetuslapset ja kun Jeesus lähti, niin mikä heidän reaktionsa oli? Siunatessaan hän erkani heistä ja hänet otettiin ylös taivaaseen. He kumartuivat maahan asti ja osoittivat hänelle kunnioitustaan ja sitten he riemua täynnä palasivat Jerusalemiin. He sai nähdä ystävänsä
lähtevän ylös taivaaseen. Mutta heistä ei tuntunut, että Jeesus lähti jotenkin kauas heistä. Vaan kun heidän ystävä lähti, niin he saivat kokea riemua, että kaikki lupaukset oli täytetty. Jeesus oli sovittanut maailman synnit ja nyt hän meni ylös taivaaseen. Ja se, että hän ei jättänyt heitä, vaan hän tulee lähettämään pyhä henkensä. Ja pyhä henkensä kautta Jeesus on meitä ja sua tosi lähellä. Tuntui susta miltä tahansa. Jos sulla on tänään vaikea päivä, niin jotenkin mä haluan sanoa, että Jeesus on sua tosi lähellä pyhä henkensä kautta. Sä voit kääntyä hänen puoleensa, että Jeesus, mä oon yksi. Jeesus, auta. Anna parempia aikoja. Mä tarvitsen sua. Jeesus ei sua jätä. Jeesus ei sua hylkää. Vaan hän rakastaa sua. Hän rakastaa ihan jokaista ihmistä. Ja joskus se on helppo uskoa toisen kohdalle, että no ehkä vieruskaveria. Mutta tiedätkö mitä? Se koskee myös sua. Tuntui susta miltä tahansa. Toivottavasti sä voit kohdata vapahtajan tässä ja nyt. Seuraavaksi kuullaan Alajärven seurakunnan entisen jo edesmenneen kirkkoherran Otto Tunturin pitämä hartaus tuolta 80-luvulta. Se on pyhäinpäivän hartaus ja vaikka tänään on helatorstai, niin ei anneta sen häiritä. Mutta seuraavaksi Otto Tunturi 80-luvulta. Psalmissa 18 ovat sanat: Herra on kaikkien niiden kilpi, jotka häneen turvaavat. On jo vuosia siitä, kun kevään ylioppilaskirjoituksissa oli erään aineen aiheena itseään tuhoava ihminen. Kirjoitusten jälkeen oli lehdissä maininta, että siitä aiheesta kirjoitti 4500 kokelasta. Ja että aineet olivat erittäin korkeatasoisia. Kokelaat siis tiesivät, mistä kirjoittivat. Heillä oli asiantuntemusta. On varsin helppoa tuhota elämä, mutta sen korjaaminen on jo työlästä. Samana keväänä katselin Seinäjoella erään toimiston ikkunasta, kuinka 5 rappioalkoholistia nautti iltapäiväannostaan maakuntatalon takaseinällä. Jokaisella näytti olevan oma pullonsa. Joku otti makkaran palan päälle ja niin lähdettiin päivän lenkille. Paikallinen asukas kertoi, että siinä ne ovat joka päivä. Jotkut heistä ovat aikanaan olleet fyysisesti vahvoja ja henkisestikin lahjakkaita, mutta siihen on virta vienyt. Matkan määränä on melko väistämätön tuho, vaikka se ei ehkä asianomaisille vielä olekaan selvinnyt. Se on monesti ja varsinkin matkan alkuvaiheessa hyvin pienestä kiinni, että askeleet alkavat ohjautua vikasuuntaan, ehkä vastoin omaa tarkoitustakin. Ei vaan tule asiaa ajateltua silloin, kun sen aika olisi. Huomaamattaan saattaa joutua tottumuksiin, joista helposti tulee toinen luonto. On suurta viisautta selvittää itselleen ajoissa, minkä vaaran ja vastuun vapaus tuo ihmiselle. Tällöin on mitä suurin apu, jos lapsuuden kodissa on saanut oikeita eväitä elämää varten.
tullut totutetuksi arvostamaan kaikkea sitä, mikä on hyvää ja totta. Monen kohdalla kodin perintö on kannustava ja varjeleva tekijä elämän loppuun saakka. Ystäväpiiri nimenomaan nuorella on asennetta ohjaava vaikuttaja. Eikä ole vailla merkitystä myöskään työ- ja asuinympäristö siinä suhteessa. Mutta vähitellen ikävuosien mukana käy ilmi, että nämä vaikuttajat väistyvät. Ikätoverit hajaantuvat ja häipyvät. Olosuhteet muuttuvat. Kotikin, lapsuuden koti, menettää vuosien saatossa ne lähimmät omaisemme, jotka sinne aina mielikuvissamme liitämme vielä kauan myöhemminkin, heidän jo mentyään. Kaipaamme lujempaa, pysyvää pohjaa elämämme perustaksi. Sellaiseksi tarjoutuu pyhä sana, sen ilmoitus rakastavasta isästä ja huolehtivasta hyvästä paimenesta. Ei se sana ole vieras sinullekaan, mutta ehkä vähän arvoinen. Älä kuitenkaan väheksy sitä. Se antaa enemmän kuin näyttää antavan. Se sisältää enemmän kuin näyttää sisältävän. Siinä on Jumalan voima, ehkä aluksi aivan salattuna. Siinä on tosi valo ja oikea ravinto, kunhan sitä pääset lähemmin tuntemaan. Useimmiten sekin valkenee vähitellen, hetki hetkeltä ja kokemus kokemukselta. Jotakin siitä sisäisestä valosta, jonka Jumala on sanaansa liittänyt, siirtyy sinunkin sydämeesi. Jotakin siitä uudesta asenteesta, mielen ja tahdon muutoksesta, jonka Jumalan henki aikaansaa siellä, missä sanaa käytetään, alkaa näkyä ja tuntua sinunkin elämässäsi ja sydämessäsi. Sisäinen rauha ja turvallisuuden tunto täyttävät mielen ja muodostavat oikeat puitteet niin arjen elämälle kuin uskollekin. Pidä niistä kiinni, älä päästä niitä pakenemaan, luotasi. Meillä on huomenna pyhäinpäivä. Se oli minun nuoruudessani talonpoikaisissa oloissa palvelusväen vapaaviikkojen alku. Ja silloin myös tehtiin sopimukset uuden työkauden palvelusta. Joskus hyvästä työvoimasta ankarastikin kilpaillen. Ne ajat ovat olleet ja menneet. Mutta olihan toki ja on edelleen pyhäinpäivällä toinenkin merkitys, uskonnollinen, niin kuin sen nimikin osoittaa. Me muistelemme vainajia, pois menneitä rakkaitamme, niin kuin vainajia yleensäkin. Aivan erityisesti muistamme uskossa täällä eläneitä ja uskossa täältä lähteneitä. Päivän tekstien yleisotsikko onkin Jumalan ihmiset. Eivät he enkeleitä olleet hekään. Omat rajoituksensa heilläkin oli ja omat puutteensa. Mutta jotakin esikuvallista heissä kuitenkin oli. Jotakin sellaista, minkä tähden heitä mielellämme muistelemme vielä heidän mentyäänkin. Heidän turvansa oli Jumalassa, se näkyi heistä. Se heijastui heidän puheistaan, niin kuin teoistaankin. Jotakin levollista, tasapainoista ja hyvän tahtoista oli heidän käytöksessään. He ottivat kaiken Jumalansa kädestä. Pahankin päivän. Heidän elämällään oli tietty suunta. Heidän ajatuksensa, sanansa ja tekonsa lähtivät siltä pohjalta, mikä on totta.
mutta oikein ja rakentavaa. Milloin heille erehdyksiä sattui, he tiesivät, miten ne ovat korjattavissa ja autettavissa. Siksi heidän muistonsakin puhuu. He ovat elämänsä ottaneet Jumalan kädestä, Jumalan lahjana, ja ovat pyrkineet lahjaa niin käyttämään, että voisivat sen viedä antajalleen ilolla eikä huokaillen. Heihin soveltuu apostolin sana, Kristus on minulle elämä ja kuolema on minulle voitto. Etkö sinäkin tahtoisi tätä tietä käydä turvallisena, iloisena, kiitollisena? Rukoilkaamme. Minä kiitän sinua, Jumala, rakas taivaallinen Isä, että olen saanut terveenä herätä uuteen aamuun. Siunaa päivän työ, ohjaa ja hallitse ajatukseni, sanani ja tekoni, että ne olisivat sinulle otolliset. Siunaa kaikki rehellinen työ, varjele vaaroilta ja onnettomuuksilta. Sinun haltuusi uskon, sieluni ja ruumiini, niin kuin kaikki lähimmäisenikin. Aamen. Alajärven seurakunnan entinen jo edesmennyt kirkkoherra Otto Tunturi. Ja sitten kerrottakoon, että sunnuntaina 19.5. kello 17. Luoma-ahon kylätalolla helluntain kesäillan kirkko. Saarna, Esko Kallio, musiikissa lunastus, todistuspuhe Matleena Saukko ja siellä on myös kahvitarjoilu. Eli sunnuntaina 19.5. kello 17. Tervetuloa helluntain kesäillan kirkkoon Luoma-ahon kylätalolle. Mutta tällaiset oli tämänkertaisen kotikirkon kanavan aiheet sitä lukuun ottamatta, että ennen kuin Jeesus lähti taivaaseen, niin kuten tuli todettua, niin hän jätti opetuslapsille siunauksen. Se oli se viimeinen asia ennen kuin hän palasi taivaaseen ja muistetaan se, että opetuslapsille ei jäänyt se tunnelma, että taas se lähti, vaan heidät valtasi ilo ja riemu. Lupauksiin oli tullut täyttymys. Tässä oli se Messias, jonka vanha testamentti lupasi ja hän on meidän ystävä. Ja tämä ystävä todellakin jätti sen siunauksen, Jeesus jätti heille siunauksen ja siitä syystä ajattelin, että voisin lausua tähän ohjelman loppuun vielä Herran siunauksen. Ja sen kautta Jumala on luvannut omiaan siunata. Eli Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen. Tällainen oli tämänkertainen kotikirkon kanava, joka on Alajärven seurakunnan ohjelma. Minun nimeni on Panu Malkasilta ja tänään saatiin kuulla hartaus tuolta 80-luvulta Alajärven seurakunnan entisen kirkkoherran Otto Tunturin pitämänä. Mutta palataan asiaan taas ensi viikon torstaina kello 17, jos luo ja suo. Ja näitä ohjelmiahan voi kuunnella Alajärven seurakunnan YouTube-kanavalta, siis näitä kotikirkon kanavaohjelmia. Ja niin, sen pidemmittä puhetta vielä kerran erittäin paljon siunausta. Ja moikka!